Jos mun mielestä yksinomaan se säästämisen tie on loputon, jos se valitaan. Ja mun mielestä on hyvin voidaan kysyä tässä kohtaa, että milloin alkaa tulemaan semmoinen vaihe, että ei tarvitse säästää, koska näistä säästöistä on puhuttu jo vuosikymmeniä. No toki kuntien tilanne on huono, se tiedetään, mutta tähän ratkaisuna voisi mun mielestä olla se, että me aletaan niin kuin keskustelemaan enemmän siitä, millä tavalla saadaan enemmän tuloja Vantaalle, Vantaan kaupungille. Ja se, että Vantaan kaupunki ryhtyisi työllistämään ihmisiä enemmän, olisi ehdottomasti sellainen asia, mikä tulisi niin kuin pidemmällä kaavalla tuomaan ehdottomasti lisää tuloja kaupungille, kuten myös se, että me lisätään Vantaan kaupungin palvelutuotantoa. Näissä niin kuin säästöissä, mikä kohdistetaan niin kuin palveluihin, niin niissä ei huomioida usein sitä, että minkälaisia kuluja ne tulee aiheuttaa jossain toisessa päässä taas. Ja sitten vielä yhtenä mainintana sanon, että kuntien, kuten myös Vantaan, tulee olla enemmän kantaa ottava. Meidän vaaliohjelma on tällainen. Siinä otsikossa sanotaan hävittää miljardit kuntapalveluihin. Eli me vastustetaan Suomen historian suurimpia asehankintoja, mitä ollaan tällä hetkellä tekemässä, ja ne tulee vaikuttaa myös kuntatalouksiin. Eli jostain ne kymmenet miljardit tullaan repimään näihin hävittäjähankintoihin, niin kuntien tulee myös ottaa kantaa näihin ja vastustaa näitä. Kuten myös ottaa kantaa siihen, että me tarvitaan Suomeen iso verouudistus, millä kiristetään pääomiin kohdistuvaa verotusta edes sille eurooppalaiselle keskitasolle. Kiitos. Selvä, eli valtion kautta ja työllistämällä. Kertoo, mutta seuraavaksi Jiri, ole hyvä SKP:stä. Kiitos, joo. Mun mielestä niin kun se viihtyvyys lähtee ihan sellaista pienistä toimista, kuten siitä, että kaupunkikuva on siisti ja katukuva on siisti. Eli joka paikka ei ole roskia täynnä. Mä itse asun Korsossa ja Korson asematunneli on ihan tosi kamalassa kunnossa, joten se ei ole kauhean viihtyisä niin kuin alueena pelkästään sen takia, että siellä on niin kuin likaisuutta. Ja sen takia niin kuin me tarvitaan tietenkin kaikenlaista tiedottamista ja valistamista kaupungin puolelta edelleen raskaamiseen tai sen ehkäisyyn, mutta sitten myös sitä, että kaupungin kiinteistöhoitoa ja niin kuin infraa parannetaan, ja tähän tarvitaan lisää henkilöstöä kaupungille, eli tätä just tarkoitan, että meidän ei tarvitse odottaa, että joku yritys tekee sen meidän puolesta, vaan me voidaan itse olla itsellämme töissä niin sanotusti. Ja mä olen tosi niin kuin kriittinen esimerkiksi tällaisia niin kuin isoja kaupunginosaa uudistuksia kohtaan, eli että pitäisi rakentaa jotain tornitaloja, että saadaan kaupunginosasta viihtyisä, koska kyllä se lähtee ihan siitä niin kuin pienistä toimista, ja kuten edellisessä puheenvuorossakin sanottiin, niin lähiluonto on myöskin yksi semmoinen tosi tärkeä niin kuin asia tähän liittyen. Mun mielestä erinomainen kysymys tämä kyllä. Kiitos. Mun mielestä oli hyvä, että kysymyksessä puhuttiin suoraan väkivallasta, koska liian monesti tyydytään puhua vaan niin kuin koulukiusaamisesta, ja se terminä on aika vähättelevä. Niin kuin väkivalta on monenlaista, ja niin kuin henkinen väkivalta on välillä fyysistäkin rankempaa, joten kyllä meidän pitää puhua nimenomaan kouluväkivallasta. Ja se on tosi tärkeää, että oppilaitoksissa on tiedossa ne yhteiset pelisäännöt, ja ne on kaikilla niin kuin iskostunut mieleen. Ja mun mielestä ydinkysymyksenä on ehdottomasti niin kuin se, että minkälaiset resurssit niin kuin kouluilla on. Eli tarvitaan paremmin ja toimivammin niin kuin opiskelijahuollon palveluita sillä tavalla, että lasten ja nuorten pahoinvointiin voidaan niin kuin puuttua aikaisemmin, koska se, että jos kouluväkivaltaa tapahtuu, niin se kertoo kyllä sellaisesta pahoinvoinnista, mitä sitten tällä tavoin puretaan, niin kuin, vaikka se ei tietenkään ole se, mitä pitäisi tehdä. Yes. Ole hyvä, Jiri. Anna pala, mutta tosi lyhyesti. Joo, mä siis tarkistin laista, eli sosiaalihuollon palvelutarpeen arviointi on aloitettava viimeistään 7. arkipäivänä siitä ilmoituksesta, ja siinä käsittelyssä ei saa tulla tarpeetonta viivästystä. Mutta varmasti tälläkin hetkellä lastensuojelu on ylikuormittunut, ja se, että meillä on toimivat palvelut ja toimivat
turvaverkko ihmisillä, niin sillä vähennetään jo lastensuojelun tarvetta, mutta siihenkin tarvitaan varmasti lisää resurssia. Ja sitten tuohon veronkorotuskysymykseen, niin mun mielestä mä näen, että jos me tehtäisiin toisenlaista vaihtoehtoista talouspolitiikkaa, niin meidän ei tarvitsisi myöskään korottaa niin kuin kuntalaisten verotusta, jos me tehtäisiin se valtakunnallinen iso verouudistus. Mutta kiitos.